kolumni Suomalaiset kadehtivat niitä, jotka uskaltavat repäistä ja muuttaa pysyvästi aurinkoon arkilomakohteessa vastaa harvoin unelmia 9.3.2018 70 € ja joku käy tekemässä viikon makkarakeitot ja makaronilaatikot. Kotipalvelut yleistyvät nopeasti uusilla kerrostaloalueilla ja tornitaloissa 9.3.2018 nyt.fi. Naiset puhuvat miehilleen kuin idiooteille ja miehet eivät osaa sanoa ei, sanoo provosoiva tanskalaisohjaaja, jonka uutuuselokuva on herättänyt vihaa. 9.3.2018 Ruotsin prinsessa Madeleine sai tyttären ja kuningaspari 7. lapsenlapsensa. 9.3.2018 lapset näyttävät rohkeasti tunteensa, kunnes aikuinen astuu huoneeseen. Väitös: aikuiset kysyvät vääriä kysymyksiä. 9.3.2018 HS-analyysi: poistin Facebookin puhelimestani, enkä ole yksin. Nyt myös kasvava joukko somejätin perustajia varoittelee sen turmelevan lapset ja rapauttavan koko yhteiskunnan. 9.3.2018 tilaajille vuoden lehtikuva on hätkähdyttävä otos lähes tukehtuneelta näyttävästä riekosta. Viime vuoden parhaissa valokuvissa yhteen hetkeen tiivistyy jotain paljon suurempaa. 8.3.2018 imatralaismiehen iltapäiväkävely sai yllättävän käänteen, kun vastaan lyllersi jälleen eksynyt norppa. Video näyttää pelastusoperaation, heilutti mennessään pyrstölään, että nähdään kesällä. 9.3.2018 psykoterapeutti Satu Pihlaja ei saanut mitään aikaan, kunnes yksi oivallus mullisti kaiken. Nyt hän tekee väitöskirjaa harrastusten ohessa kahta tutkintoa ja kertoo, miten kuka tahansa voi kääntää kurssinsa. 8.3.2018 tilaajille suomalainen ote pelastaa naisia vakavilta synnytysvaurioilta Ruotsissa. Soitimme menetelmän kehittäneelle Pirhosen pariskunnalle, joita huolestuttaa Suomen viimeaikainen kehitys. 9.3.2018 näytä lisää helsinkiläisen Emmi Paunosen Ikea-hyllyt rämähtivät alas keskellä yötä ja arvokas Marimekko-astiasto tuhoutui. Kuka korvaa vahingon? 8.3.2018 psykoterapeutti Satu Pihlaja ei saanut mitään aikaan, kunnes yksi oivallus mullisti kaiken. Nyt hän tekee väitöskirjaa harrastusten ohessa kahta tutkintoa ja kertoo, miten kuka tahansa voi kääntää kurssinsa. 8.3.2018 tilaajille sukellusvenemurhasta epäilty Peter Madsen kertoi oikeudessa oman versionsa illan tapahtumista. Madsenin lähettämissä tekstiviesteissä hyytävä yhteys Vallin kohtaloon. 8.3.2018 vuoden lehtikuva on hätkähdyttävä otos lähes tukehtuneelta näyttävästä riekosta. Viime vuoden parhaissa valokuvissa yhteen hetkeen tiivistyy jotain paljon suurempaa. 8.3.2018 kolumni Suomalaiset kadehtivat niitä, jotka uskaltavat repäistä ja muuttaa pysyvästi aurinkoon arkilomakohteessa vastaa harvoin unelmia. 9.3.2018 nyt.fi puhetta totteleva ohjelma alkoi pelotella ihmisiä. Kehotin Alexaa sammuttamaan herätyksen. Kehottaessani toista kertaa se vastasi hyytävällä naurulla. 8.3.2018 imatralaismiehen iltapäiväkävely sai yllättävän käänteen, kun vastaan lyllersi jälleen eksynyt norppa. Video näyttää pelastusoperaation, heilutti mennessään pyrstölään, että nähdään kesällä. 9.3.2018 HS-analyysi: poistin Facebookin puhelimestani, enkä ole yksin. Nyt myös kasvava joukko somejätin perustajia varoittelee sen turmelevan lapset ja rapauttavan koko yhteiskunnan. 9.3.2018 tilaajille Serbian ja Kosovon riita on alentanut sähkövirran taajuutta ennen näkemättömällä tavalla. Seurauksena kellot ovat jätättäneet ympäri Eurooppaa. 8.3.2018 en suoraan sanoen edes muista, mitä kaikkea on tullut kokeiltua. Dima ostaa, myy ja käyttää huumeita, ja tässä jutussa hän kertoo, mitä Venäjän verkon pimeällä puolella tapahtuu. 7.3.2018 tilaajille näytä lisää myytti Volgan mutkasta on harha. HS:n erikoisartikkeli kertoo, keitä me suomalaiset oikeasti olemme. 3.3.2018 musiikinopettaja ahdisteli oppilaitaan ja harjoitti osan kanssa seksiä. Yksi uhreista oli pop-tähti Mira Luoti, ja nyt hän ja muut entiset oppilaat kertovat, mitä turkulaisessa koulussa tapahtui. 3.3.2018 tilaajille Lapanen paljasti
konfliktikohdan, jossa jää oli pettänyt Rasmus Räsäsen alta. Löytöpaikalla ollut vanhempi merivartija näki, että siitä on joku mennyt läpi. 5.3.2018 nyt.fi. Aikuiset kiinnittävät tanhupallossa huomion aivan väärin asioihin, mutta lapset rakastavat hahmoa. Nyt Kiti Kokkonen kertoo, miten syntyi uusi putoussuosikki. 2.3.2018 poliisi lopetti Lauttasaaresta kadonneen 18-vuotiaan Rasmus Räsäsen etsinnät tuloksettomina. Tällä tietoa etsintöjä ei tässä mittakaavassa jatketa. 3.3.2018 mitä tehdä, jos auton ovet eivät aukea eikä se käynnisty kaukoohjainavaimella. Moni soittaa tiepalveluun, vaikka ratkaisu löytyisi Hansikas-lokerosta. 5.3.2018 kommentti. Saara Aalto voitti itsensä kilpailussa, joka ei ollut kilpailu, ja onnistui silti häviämään. 3.3.2018 suomalaislääkärit kehittivät vitutusindeksin ja huomasivat, mitä enemmän ketuttaa, sitä lyhyempi elinajan odote. Katso, harmittavatko sinua samat asiat kuin muita. 5.3.2018 helsinkiläisen Emmi Paunosen Ikea-hyllyt rämähtivät alas keskellä yötä ja arvokas Marimekko-astiasto tuhoutui. Kuka korvaa vahingon? 8.3.2018 kolumni. Turha sössöttää, lastentarhanopettajien palkoista on olemassa herrasmies-sopimus. 2.300 euroa kuussa maailman tärkeimmästä työstä. 6.3.2018 näytä lisää.